Kutsun eesi isiä, kutsun eesi äitejä, entisiä elämiä, kutsun tähtipäisiä. Kutsun eesi isiä, eesi äitejä, entisiä elämiä, kutsun tähtipäisiä. Kutsun eesi isiä, eesi äitejä, entisiä elämiä, kutsun tähtipäisiä. Kutsun eesi isiä, eesi äitejä, entisiä elämiä, kutsun tähtipäisiä. Kutsun eesi isiä, eesi äitejä, entisiä elämiä, kutsun tähtipäisiä. Kutsun eesi isiä, eesi äitejä, entisiä elämiä, kutsun tähtipäisiä. Kutsun suonissani virtaavia puhtaita puroja, mieleeni hiljaisen tuulen, kutsun tunteeni todellisuuden tuntemaan totuuden. Kutsun seitsemän sinisen tähden kansaa, sielun perhettäni, kutsun sisäistä tähtimatkaajaa. Kutsun eesi isiä, eesi äitejä, entisiä elämiä, kutsun tähtipäisiä. Kutsun eesi isiä, eesi äitejä, entisiä elämiä, kutsun tähtipäisiä. Kutsun eesi isiä, eesi äitejä, entisiä elämiä, kutsun tähtipäisiä. Kutsun eesi isiä, eesi äitejä, entisiä elämiä, kutsun tähtipäisiä. Sisäinen patoni auetkoon. Olkoon tässä hetkessä minulla tiikerin ja leijonan voimat. Ja lempeys kohdata kaikki se, mikä tarkoitus on. Sisäinen patoni auetkoon. Vanhat tummat loitsut rauetkoon. Kutsun mustaa usvaa valoon. Olkoon ääneni todisteena vanhan muutokselle. Herätköön sydämeni taas sisäiselle rakkaudelle. Kutsun eesi isiä, eesi äitejä, entisiä elämiä, kutsun tähtipäisiä. Julistan vapautetuksi. Julistan vapautetuksi. Julistan vapautetuksi. Olkoon mieleni vapaa ja sydämeni avoin. Kulkekoon elämän ja universumin voima ja energia lävitseni. Ja väreilköön olemukseni valoa ja rakkautta. Valoa ja rakkautta. Niin se on. Ja niin se on olemassa. Niin se on. Ja niin se on olemassa. Niin se on. Ja niin se on olemassa. Niin se on. Kutsun eesi isiä, eesi äitejä, entisiä elämiä, kutsun tähtipäisiä. Kutsun eesi isiä, eesi äitejä, entisiä elämiä, kutsun tähtipäisiä. Yum, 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 yum
Kiitos. Rah.